Onko smile päällä? Joo, on. Hyvä Nemo. Nemo, tule tänne. Nemo. Nemo, tänne! Yksi hyvä vinkki. Nemo. Silloin kun koira on tosi keskittynyt, jos ei kannata huutaa. Niin ei sit on vaan ajan Menee ihan hukkaa. Niin menee Niinpä. kärsii Niinpä. Niin tulee niin paljon huonoja. Nyt sitä voi katsoa, nyt se ei huomalta. Nyt Joo. sillä on aika keskittynyt. Sitten vasta kun se katsoo teitä. Niin. Penni, läheksä? Nemo. Tule. Nemo. Tule Tämä tänne. on yksi esimerkki, että ei kannata. Nemo, tänne! Otetaan oikea koira. Ei. Tämä.